Morjens, otappa Jarkko nämä vaaralliset aineet samalla kyytiin, kun oot lastaamassa. Näytäs, mitäs sulla on siellä. Täällä on muurahaishappoa ja maalia ja louhintaräjähdysaineita. Mitähän se turvallisuusneuvonantaja eli ADR Advisor näistä aineista sanoo? Mitäs sulla siellä oli? Ekana on muurahaishappo. Mikä se uuden numero? 1779 ja sitä on 300 litraa. 300 litraa. Lisätään kuormaa. Siellä ei olisi vapaarajakaan ylittynyt, mutta siellä oli muutakin. Joo, maaleja on 4 astiaa ja puen numero 1263. 1263. Ja mikäs pakkaus? Se on 2. Joo. Ja 40 litraa. 40 litraa. Joo. Ja lisää kuormaa. No, nyt on vapaaraja ylittynyt, mutta siellä oli vieläkin jotakin. Sitten on louhintaräjähdysaineita. UN 0081. Paljonkos niitä? No sitä ei joku 20 kilogrammaa. 20 kiloa. Lisää kuormaa. Yhteenkuormauskielto räjähtävällä aineella. Et voi lisätä ainetta valitsemasi kuormatilaan. Okei, laitetaanpa ne kärryyn, jos nuo tulee vetäjää. Joo, hyvä. Vapaaraja ylittynyt. Varusteet täytyy olla kaikki muu paitsi hengityksen suojain. Räjähdeainon lupaa. Tunneleita ei ole matkalla, mutta tunnelikoodi olisi B1000C. Mikä näistä ensiksi puretaan? Jos se muurahaishappo jää Mikkeliin, loput menee Kuopion saakka. Muurahaishappo, no otetaan se pois kuormasta, niin mitä sitä sitten sanoo? Kuorman tiedot. Vapaaraja ei sitten enää ylity. Siellä saa Mikkelissä laittaa sitten kylti kiinni. Kyllä. Onpa kätevä sovellus. Mikä tuo oikein on? Tää on ADR Advisor. Tää kertoo sulle kaiken, mitä sun täytyy tietää vaarallisten aineiden kuljettamisesta. Hieno homma. Sinä oot tehnyt digiloikan. Älä muuten sano.